ollaan kutsuttu kaikki pyöräilyystävät tutustumaan tähän maatiepyöräilyn sisällöksiin. Tähän nämä Etelä-Suomen maantiemäet on, että pienen hetken on jyrkkää. No niin, mä tuun perässä. Joo, se on. No Hannu, mitäs tykkäsit kisakierroksesta? Tää on kuule hieno juttu ja tämmösiä pitäisi järjestää muutenkin. Ja ihan mukavasti oli porukkaakin, tosin oli hiukan nuorempia kuin minä. Kuvaaja jätetäänkin tässä näköjään jälkijoukkoihin. Se on maali se. Yes. Varo.